Hyvät naiset ja herrat, saanko esitellä prinsessa Fiona ja hänen uusi puolisonsa, prinssi Shrek? Shrek, mitä oikein tuhuat? Näinhän kuninkaalliset tekevät. Onko tuo huuli kiiltoa? Kirsikan maku. Haluaisitko maistaa? Mikä sinun on? Mutta pupsukkani... Semolli, hei, Semollista. Arvoisa yleisö. Tahdon omistaa tämän laulun. Prinsessa Fionalle ja prinssi Shrekille. Fiona prinsessani, soisitko minulle tämän tanssin? Mihin häivyitkönsi paika? Minne kulki ties? Muskeleitten Herkules, tuo aito miesten myös. Valkealla rassa... Ethän sinä tanssi? Fiona rakkaani, minä jos kuka tiedän, että rakkaus on yllätyksiä täynnä. Keski yö, kun unta en saa, aina haaveet paljastaa. Lähtee! Mennäs kepuihin kuokkimaan! Tätä muuten! Näpit irti vaimostani!